Tervepä terve taas! Lord Mika täällä pelailee Factoriota. Olen vaihtanut itseni punaiseksi, koska se keltainen oli rumaa. Ja ajattelin, että punainen voisi olla kiva. No niin, vähän tähän mainereita lisätty, poistettu kaikki. Noin, siirretty tänne. Itseasiassa nyt mä voin miettimään tätä, niin tää ei sovi mulle ollenkaan. Tähän tulee nyt. Vähän tein belttiä ja lentä, ei kun näitä puolittaa splittereitä ja maanalainen liukuhihna. Niin aletaan tekemään tähän semmoista suunnitelmaa. Sähkösulatus tulee jossain vaiheessa, eli mä voin tehdä ihan niin kuin oman tahdon mukaan. Mä teen tähän, koska mun ei tarvitse miettiä, että miten tästä saisi silleen kompaktimman. Tai siis. No niin, tähän tulee noin. Kun joilla on semmonen tapa, että ne tota. Mä voin joko. Niin no, näillä ykkös power plantilla jotenkin tälleen. Jotku tekee aina silleen, että ne suunnittelee nää. Mitä pit. No niin. Näitä näin. Mitenköhän mä voin tehdä tänne? Odotan, mitä miettii? Toi on output, tää on inputti. Joo joo, näin sen täytyy mennä. Ja kuinka monta furnaceja haluan putken? En tiedä. Tossa on nyt kaksi. Mulla on täällä jossain. Yksi, kaksi, neljä. Viisi. Mä en muista yhtään näitä ratioita. Siinä on kahdeksan. No, kokeillaan nyt 10 vaikka aluksi. Tätä voi aina jatkaa. Tota, enemmänkin jos haluaa. Mä aloin jossain vaiheessa tekemään niitä semmosia Steel Furnaceita. Ja näitäkin mulla on kivasti tässä 50. Ja katsotaan miten nää tulee riittämään. Ei kun nää tulee toistenpäin. No en tiedä, näin pitää siellä vissiin 10. Oho. Äsken. Noni. Mahtavaa. No, siinä on kaikki mitä voi tehdä. Noni. Ja näitä pylväitä tänne. Ja tohon yksi. Sama homma tänne, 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 tänne. Ja toi siirretään tohon ja toi tohon, noni. Miks näissä on noin ärsyttävät? Enää ni... Miks? No, ihan sama olko. Opas, no, jännäköistä. Noniin. Jotenka, tota ei tarvita. Mä tiedän miten tää tulee. Näin, ja näin. Riittääköhän toi tilaks? Eiku... no jotenkin... Tota... syystä että huvin vuoksi. Vähän näette. Noin ja... Noin. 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 Hyvä. Ja... Tähän pystyy tekemään kaiken näköistä. Oho, tää on väärä suunta. Elikkä näin. Tällöin kun tekee, niin sit se menee vaan toiselle puolelle ja tällä toiselle puolelle, niin nyt mä voin tehdä tota... tähän tehdään tämmönen kuin... Tämmönen... Niinku tasaus, että molemmille puolille menee saman verran tota tavaraa. Noin. Vaihdetaanpa sen paikka vielä. Vähän kauemmas. Mä isken sen... Tähän. Joku en isk... En tiedä. Minä laitankin sen tänne puolelle.
käännetään tän tästä ympäri. Tää tulee menemään. Näin. Ja tähän tulee se. Toi. Tämmönen. Joku hihnan tasaus. Hieno systeemi. Näin. Oho. Noin. Niin silloin molemmat puolet tosta liukuhinnasta saa tasaisesti juttuja ja noin. Ja no tähän voi jäädä tämmönen häntä. Niin voidaan kaivaa se jossain vaiheessa. Noin. Tähän tulee hiili. Menee tosta sisään. Tähän tulee noin. Rauta menee. Oho, paska. Noin. Rauta menee tästä sisään. Ja noin. Ja nyt kun minä yhdistän nämä kauniit mulkeroiset tonne, niin mitäsi? Kontrolleja pitää mennä sisään. Noin, kaunista. Elikkä noin saa tosta niinkun saa tavaraa ja pystyy poistamaan tota tavaraa. Mahtavaa. Ja missäs mun oli tää? Tänne jotenkin tää tulee menemään. Noin, mahtavaa. Siellä menee rautaa sinne. Ja sitten tämä luparin sulatus. Tehdään vastaava systeemi. Mutta mä en nyt yhtään tiedä monta. Monta noita. No mä teen tätä vähän niinku väärinpäin. Jos se menisi suoraan tosta tonne. No niin, ok. No, joku tohon. Mä haluaisin kuitenkin tehdä sen niin, että se menee. Ja tää neljän... Tää neljä on... Tää on semmonen niinku... varaus tähän. Olemassa on YKK. Noin, siinä jää neljän tila. Eli se on maksimi muutenkin, mutta toi voi mennä toi. Toi underground peltti. No tää tulee aika munkieli. Mietin, että jos nyt tulen tänkin. Tän puran tästä nopeasti. Noin. Hei, nyt mulla on toi asekki. Ei tää kyllä oo hyvä tähän, mutta täälläkin vois niinku ampua näin, mutta hidas kuin mikä. Mä nyt vaan teen. Teen näitä näin. Nää puut pois. Jossain vaiheessa kun saadaan robotteja, niin sen jälkeen tää nopeutuu tää puitten ja kaikkien tekeminen. Sinne on pitkä matka vielä. Ja taas toi mun tuulihaista ja panit pari suoraan lisää. Jossain vaiheessa saadaan kun toi stiili. Mä saadaan toi. Noniin, mietin, että mä... Täällä on tää. Mut toi on niin hassu toi, että mä vedän sen tähän.
toi, nyt otetaan, sit otetaan toi ja toi. Nyt jossain vaiheessa tota... Tota noin. Tehdään näitä nyt parikymmentä lisää. Onks mulla nyt näin? No moi. Tehdään nyt noikin. En mä tarvitse. Ja tähän tulee... Belgian tuuli. Noin mahtavaa. Täältä. En miettiä, että teenkö mä tän silleen, että... Tää on niinku... Mä teen sen nyt näin. Siinä on nyt... Noin. Siinä on nyt 10 uunia. Sitä tarvitsee niinku ton verran tohon keskelle tilaa. Sähkösulotus sit tehdään erikseen, pitää poika niinku koko paskun. Mitäs toi 10? Aina en nyt tosta nyt tiedä, kun... Ei, no, toi ihan hyvä. Toi nyt on ihan hyvä reissi, radio, radio. Lopus mut beltti vai? Näköjään... Ei ihan, mulla tos 28 vielä, mut... Käytännössä joo loppu. No mä nyt kokeilen täällä 10 uuni. Ihan sama mitä tapahtuu, elikä... Joo. Keskelle tulee outputti. Sitten tarvitaan se... Inputteros. Noin ja... Näin. Ja... Noin tohon noin. Ja... Noin, mahtavaa. Mä nyt teen tähän jonkun hyvin likaisen. Tota. Tähän tulee... Jees, ja tähän tulee... Peltoja, ja tähän tulee... Pari tommosta noin. Tää on peltti. Onko mulla toi altti kiinni? Oon, laitetaan se takas päälle, niin nähdään tää paremmin. Tää missä toi varmaan tarvitsee 3. Tämähän ehkä pari. Joka vittu. Tää saa olla 2 ja... Mun nyt loppu nimittäin... Tai eihän mun niinku... Onhan mulla ironia tässä niinku ihan... Purumykkät. Mulla on puresurssit, ei mä voi tehdä näitä lisää. Mitä hinnit, missä mä menen? Noniin, pari sataa. Noniin, sit mä voin tehdä näitä lisää. Pam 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 pam. Noniin, mahtavaa. Muutamat. Outputtaussukset. Noniin, ihan sama. Ja sit vaan tänne jostain pitäis saada sähkön dalun. Niin aletaan saada tota Belton suunusta. Mitä tää on? Tää tarvitsee lisää gearia. Gearit ei pysy kasassa, koska ei oo tarpeeksi. Tota... Nyt mun vieri pysy peräs. Tää ei pysy enää pämpää. Tarvittee lisää tätä. Ja... No no. Nyt mulla pitäis alkaa tulla venttiä lisää. Se tuottaa ihan hyvin sitä. Pystyisinkö minä ottamaan tarpeeksi resursseja? Näitä... On... Selkeästi ei ole
tarpeeksi. Otanko mä sen tosta vai mistä mä sen otan, en tiedä. Mistä mä haluaisin ton... No, ihan sama, mistä mä sen tänne vedän, niin kauhea matka. Varmaan tosta vaan ja sit ton... Vaan jostain tästä tonne ylös. Ja siellä undergroundia ja sit vaan taas ylös. Tää on semmonen peli, että on että tota tässä pitää koko ajan silleen vaihtaa designia, purkaa rakentaa vähän tuntuu aina siltä. Ainakin toi vaan katki tästä. Niin. Ei mene tuo ihan pitkälle. Oho. Tähän totta nopeasti tota pelttiä. Jonkun hihnaa. Noin. Pam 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 pam. Noin, mahtavaa. Ja nyt mä voin tän laittaa tonne. Ja... Tuota... Tää tänne. Tonne. Noin. Noin ja tää. No mihin mä osun? Eikö mä osun tommoseen uuniin? Noin. Ja... Silloin... Tää tulee menemään. Tosta noin. Kaunista sanoisinko noin. Noin ja... Noin, mahtavaa. Ja... Sitten tarvitsen näitä enemmän. Laitetaanpa tähän nyt... No, ihan sama. Nyt teen tähän nää ensimmäiset fuurennaset silleen niinku et... Miten mulla oli ajatus? Eiku niin, jokaisen näitte väliin ja päähän ja... Mä tiedän, tuleeks niin nätimpi, jos mä laitan ne. Näin ja sitten täälläkin tähän kauemmaiseen, niin... Nyt ne ei ota niitä ristikkäisiä. Näytteeköhän tota? Ei. Mahtavaa. Noin. Ja sitten Beltan Juni. Tästä pois. Toinen tiellä. En jaksa laittaa mitään maanalasta. Tuommoista sinne. Noniin. Tää alkaa olla aika hyväs mallilla. Tää nyt on väliaikainen setupi. Se on semmonen, että mä saan tuota Pelton Donusta. Jopa joo. Nää vois nimittää johonkin neljään ja... Ei. Noi. No niin, ja sama. Nyt siellä on niinku 4 ja 4. No niin. Mahtavaa. Nyt on tätä. Tätä kun nyt on 8 kappaletta, niin. Ei. Okei, okay, no siihen ei tule sitä enempää, koska ne noin hoidetaan sitten myöhemmin joskus. Sitten kun mä jaksan, niin sitä voin hoitaa noita. Tätäkin voisi siirtää yhden ylemmäs. Noit reunoja, tämmöstä... Reunajuttu ei mua kiinnosta. Sitten vain... Tänne hieman...
en oo ihan sama miten. Noin. Sitten tännekin mä voitaisiin perjantaisen tehdä. Tommonen... Eiku, onks ollut balanssi, mitä ei jää väriin tässä vaiheessa. No, tehdään nyt sitten aloitet ikään. Noin, ja... Noin, ja noin. Nyt kun mä käännän tän... Kaunis. Tasaisesti tulee orea joka puolelle. Oi voi, tuleeks tää tielle? Pontastossa on, tossa on 6. Mitäs mun sähkö voi ees? Voisi tehdä nyt ei oo. Onks tää nyt jossain näitä? No, no, on mun nyt ainakin tarpeeksi tota vähän saipa. Siinä olisi se 10 vissiin nytten. Siinä on 7. Tää K-linja. Pitää vaihtaa vaikka 7-8. Tää ottaa 12. Siinä mukaan nyt 10. Mä laitan tohon ton, niin mä näen. Tää on jostain katkenut. Sähkölinja. Pitäis tulla tossa. Plus, että... No siinä on nyt 10. Mulla on nyt yksi ylimääräinen tumma. Ja se haittaa. Noni, mahtavaa. Mä tarkoitan, että tässä on paljon tämmöstä purkamista ja mitä ei saada aikaiseksi. Oho. On kyllä vähän semmonen fiilis, että mitä ei ole saatu aikaiseksi taaskaan. Ehkä pääsi tästä. No niin, mahtavaa. Tähän tulee sitten tämmönen tuollainen rivi näitä. Joo, mikä tää? Eiku. Se oli ihan oikein siinä. Nyt tos pitää olla noin. Niin sit se toimiikin. Okei, tuohon vielä tommonen. Tossa on muuten liikaa väliin. Näin se. No, ihan se on. Antaa olla, ei sillä ole niin väliä. Tähän valaistaan. Noin. Onko mulla jossain vielä se... Tuolla on toi chesti. No, hyvä hyvä. Toi chesti on olemassa tossa. Ei tässä ollut mitään, että voi laittaa kaikki mitä vaan klikkailla noin. Noni. Mä en tarvittu tuota tällä hetkellä yhtään. Automatisaatio. Automatisaatio. Tää on tässä pari. Paljon mulla nyt. Oho, noni.
voisin laittaa tänne 100 tuota 200 tätä. Ja näitä pitää nyt tehdä lisää. Saadaan tätä pikkuhiljaa toimintaan. Yksi, kaksi, yksi. Ja pitää näitten tota, tää alkaa jossain vaiheessa automatisoida. Tää on täysin toiminnassa oleva laitos, mutta tää vois, laitetaan tää yks tänne ja automatisaatio, tehdäänks toi stiili. Noin. Voisin kyllä kattoo, että ei mulla oo tota, ettei oo ylimääräistä. Mulla on ylimääräistä rautaa yks. Tälläkään mä en tee oikeastaan mitään tällä fisulla. Syödään se. Mä katsoin mikä on se achievement, se kala achievementti. Sehän on niinkin huikea kuin että pitää lähettää raketilla kala avaruuteen. Se on niinku ihan semmonen, se on semmonen piilotettu tavallaan. Mut mä nyt katon, kun mä häiritsin niin paljon, että miten sen saa. Ehkä ne poisti sitten, ainakin yhdessä vaiheessa oli semmonen, että kala, kuukattu kala, achievementti. Joo, moni. Sitten aletaan miettimään, että mitähän me aletaan tekemään. Tietenkin ensimmäisiä, mitä pitäisi tehdä, niin on se, pitäisikö tää alkaa tästä. Onks tästä tarpeeksi sulatustilaa? No tossa on tos ylhäällä, mä voin aina vetää sinne oreen ja sulattaa siellä. Tää nyt on niin. Noni. Pääki, pitäis ottaa ensin nää. Nää veke, niin ei tapahdu hassuja asioita. Nyt mulla on liukuhihnaa niinku vaikka muille jakaa. Noniin. Aloitetaan, että tehdäänkö me tiedeslaboratorio tänne. Tähän heti ekaks. Vai mitä me aletaan tekemään? Toikin on kyllä roskaa. Noniin, tehdään ensin. Ehkä se tutkimusjuttu alkaa olemaan semmonen, että pitää alkaa tekemään niitä. Elikkä jes se on. Tän näihin tarvitsee yhden yksi. Tää menee 5 sekuntia tekemään. Ja paljon gearin tekemisen menee 0.5. Elikkä tämmönen. Ehkä yksi tämmönen. Mä teen tohon yksi tämmönen. Riittää niinku supportaamaan niin. No en mä tiedä kuinka paljon mä tarvitsen näitä. Se ei ole kuinka mä näitä teen nyt. 5 ehkä jäävä. Mahtavaa. Tää tekee järeä. Se no, mä voin nyt tehdä sen likasen, että se importtaa tosta suoraan tosta. Sitten se outputtaa tähän peltille, joka menee tonne, johon tohon tulee noin. Tosi kaunis systeemi. Ja tää menee näin.
mä tiedä, oistan ehkä se on niin paljonkin tehty. Noita kun se... Jos mä vähän ketä se otkuttaa tolle toiselle puolelle. Sitten tulee undergroundi täältä. Eiku... Näin. Oh no. Onko mulla tässä... Eiku miten tää on? Minkä akone? Eiku, oh underground. Kuinka pitkä ne sun nää matka nyt nää? Onko mulla nyt liikaa? Ei, ei. Paljon tää matka näitten alla on? Onks tää pidennetty? Minkä akone? Eiku on se ihan näkö vieläkin. Miten se tästä yltää mukaan? Ei se yltäkään. Siinähän se nyt tuonkin. Elikkä... Tosta. Noin. Ja valo. Että ihmiset näkee jotain. No niin. Siinähän se onkin. No niin. Mä teen tommosen sydämen, niin aloin tästä splittaa. Mene vain tolle niin kuin oikealle puolelle. Tästä kuparia. Joka tarkoittaa, näin mut ei mitään balanssia. Mitä balanssia on? Noin. Ja näihin tulee punainen. Tam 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 tam. Ja näitä, nää tulee jotenkin... Tämä tulee olemaan vähän aika lopullinen. Eli se tulee johonkin tuohon se tiidekeskus. Ja valoa elämään. No nyt mahtavaa. Ja pystyisinkö mä tekemään laboratorioita. 6 kappaletta, mulla olisi niitä 8. Mä haluun niitä 2 lisää. Mitä nyt tähän halutaan. Ja little bit. Tuota kopparia ja sitten vähän lisää tonilapua ja sinne vielä 2 lisää. Tää mennään vaan korjataan tää kopparia. Noin. Miltä meidän mappi näyttää? Onko löytynyt? Tuolla on Spider. Tuolla on noita muukalaisia alieneita. Alieneita on tuolla. Onks toi niinkun... Toi saattaa olla semmonen... Olisko? Käydä vähän kattomassa. Eikä käy. Mä mietin, että onkohan toi silleen kiinni. Et tonne ei pääse, et tossa on... Koska se on helppo tehdä suojausta, koska se noi... Ei ui noi... alienit, niin... Niin helppo tehdä suojausta, kun... Tosi komean Science-jutskan. Eikä... Laittelen niitä. Laitan tohon nyt vähän enemmän tilaa. Ja toi taso... Tst! Ole hiljaa! Koira tuolla jotain haukkuu taas. Mä en ymmärrä, ne ei oo oikein tottunut täällä. Heti kun... Täällä on niin muuten niin hiljaista ja sit heti kun kuuluu joku ääni ulkoa tai katolta tippuu lunta tai joku, en tiedä, olisiko ne kuulla jonkun postiauton tai jotain vastaavaa, niin sit ne heti hullaantuu ja alkaa haukkumaan täällä omituisia otuksia noin koira. Kai mulle tulee nyt. Mikä nää? Tehdään vähän tänne tilaa. Ja... Ja.
Katotaan, miten tapahtuu. No niin, 7 näitä on tässä. Ja yksi vielä tulos. Nää tulee tälle tosi kivasti tiiviisti tähän yhteen. No eipä nyt tuolta tarvitse. Tää 10 on, en mä tiedä. Ehkä tää on ihan sopiva määrä. Jossain vaiheessa sit kun ollaan enemmän kaikkea juttua, niin sit voidaan. Aina mulla oli yksi suhde yhteen noin ykköslevelin kasaa tai noin automaatti. Nyt pitäis olla 10 sitten tälle setupille. No, tehdään niitä lisää. Voi pikku kisu. Miksi sinä kehreät? Miksi sinä lähdit karkuun? Asu pikku kissa. Sana käy mun sylissä, sitten lähtee haneen. No tässä mulla on tilaa. Noni. Mahtavaa. Sit vaan nää tolpat tänne. Ja loppuks mut noin. Ei, miks mulla oli liu. Mitäkään mä oon taas painanut? Mä väärässä paikassa. Näihin tulee silleen kauniisti noin ja noin. Sitten täältä on semmonen ympyrä näistä tästä pelkästä lukuhihnasta ympyrä. Ehkä me jotenkin tonne vähän kaksi tilaa ainakin. Eikö ei mun tarvitsekaan toiseen päähän tarvitsee jättää toiseen, ei. Mennäänpä tonne alapäähän sitten. Pari tilaa vielä lisää. Eli mennäänpä tohon. Mä oon kaksi ylimääräistä. Space. Ja mahtavaa. Ja tää tulee. Niin. Haluan sen tolleen yhdistää. Ja sit vielä sähkö tänne, niin hyvä tulee. Mä ajattelin, jokaisen tämmösen viereen tulee tämmönen. Tai mitäs? Mä laitan joka toiseen vaan. Riittääksä? Näyttääks se siltä, että se muka menis tason? Oikein. Ei se mahdollista. On se. Ei totta, niin mulla tarvitti vielä tän yhden. Ei. Tän yhden, joka yhdistää tän koko tydeemin. Täällä ei kyllä kauheasti valoille paikkoja. No niin, se on siinä. Aurinkovoimat, se on niin kaukana. Tai siis tavallaan. Mä haluun tuon paikka. Ei se ole niin väliä. Mä palautan tänne yhden ylvään, mihin mä laitan palon tänne päätyyn. Näin, kaunista, eiks mä? Nyt pitäis alkaa vähän niinku. Kai, tarvitteeks tää? No eihän tää ole hyvä. Tää etsii semmonen, mikä tarvitsee vain. Tollaista vihreää. Vihreää, no niin mahtavaa. Mitäs me tarvittais vihreän tekemiseen? Liukuhihna, oho, se olikin nopea. Kaikki mikä ei, en mä tota haulikkoa. Armori tietenkin vois olla ihan kiva. Ja sit nää vois. No ette nyt noin nopeesti tuu valmiiks. Näköjään.
ei nuotte tarvitsis pyörii tosta. Mietin, että laitanko sinne, että ne ei pyöri, koska... Ei siitä oikeastaan mitään. No ihan sama pyöri, että se näyttää hauskalta. No niin. Next thing. Tää on kyllä niin likainen ratkaisu, mut ei se haittaa. Voisin mä tehdä sit vähemmän likaseen, kun mä en tykkää tästä. Elikä... Noin. Näin. Ja noin. Ja sit vaan... Siirretään. Noin tosta. Se ainakin pysyy. Mä kyllä tiedän. Kai toi toimii. Ei toi kyllä. Puutu noita. Tykkitarinin voima. Mitä mä tekisin? Kaikki nää tarvitsee vihreitä. Nyt kun mulla on oikeesti sellanen kunnon setup noihin. Noniin, sit vaan päätetään, että toi on hyvä tossa, niin tehdään johonkin tähän seuraavat jutskat. Ja mä taitin, sinne ehkä. Näitä, tehdään näitä nyt tolleen 5 kappaletta tolleen ja... Nyt katsotaan mitä tää tarvitsee. Liukuhihnoja ja näitä käsiä. Ja näiden tekeminen varmasti hidasta. Mitäs nää kädet tarvitsee? Muita saa alkaa tekee noit vihreitä elektrosirkuitteja. Ehkä tää saa olla tässä. Ehkä mä teen tähän semmosen yhden... Se on semmonen yksi kans, mikä tulee tänne bussiin. Tai tää tulee, mihin tulee oma tämmönen linjasto, niin... Noi vihreät sirkuitit. Eikä odotapa, kun mietin, että... Laitten silloin näitä. Mitä multa puuttuu? Rautaa varmaan. Mitäpä sitä ihan kunnolla. Pysyks noi kierin perässä? Kai ne pysy. Laitten noita splittereitä. Noita hei. Näitä voin tehdä muutama kappale. Näitä vähän lisää. Sitten tarvittiin näitä lisää. Noni. Sitten mulla on, näitä mulla on nyt. Mä tein semmosen mitä mä oon tehty. Onneks se yks väli toho. No joo. Ja sitten tähän tulee. Noin. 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 Mä en kyllä tiedä kuinka hyvin tää toimii näin hitailla versioilla. Bummer. No, ja saa. Tähän tulee enemmän noin. Ja perjantaiaksi vielä vähän tilaa. Saanko mä puskettua tosta läpi? Voisi tässä liian vähän tilaa nyt. Ehkä mä suunnittelin niitä liian tiheeksi. Armin paikka. Minkälaista armoria mä voisin tehdä? Tommosta. Tehdään yks tommonen rautaharniska. Vaikka katsevuus päivittää sitten stiili heti kun me vaan aletaan tekemään stiiliä. Eli se on stiil. Terästä. Ei. Yks väli aina. Noin ja sama. Tehdään noin. Ja noin. Mahtavaa, mahtavaa, mahtavaa.
ja... Laittaa... Splitteri... Noin. Ei oo varmaan tääkään mikään maailman tehokkain, kaunein... Tai saati sitten... taloudellisin... Tai silleen... Noin. Mitäs siihen sanotte? Sampari. Jolloin... Nyt se tarvitsis... Näitä... Oho. Mä tiedän, että näitä tulee tarviimaan. Ja... Ai niin, tarvitsis nääkin kolme. Joo. Laitte lisää käsiä. Asettelija. No, on silläkin nimi. Asettelija. Mitäs mun rautatilanne? Kupariakin vähän tästä. Noin. Ja sitten sähkötys. Jos mä laitan jokaisen näihin väliin vaan. Noin, ja sitten... Onks nyt enää mikään tarvitsis? Pelkkiä punaisia. Noin hauliko. Toi. Mä voisin melkein ton luotien toi. Sit mä tarvitsen... Laittaisin mä tähän vaiko tähän. Mä tiiin. Mä tohon reihuna. Mahtavaa. Mahtavaa sanon minä. Toi viimeinen on vähän tuoreen. Sitten tähän tulee peltti alaspäin. Oho. En tiedä, haluanko mä tähän. Mä voisin tehdä tähän varauksen kahdelle. Tehdä taas tupla leveen. Mut toisaalta mä saan tonnekin kyllä ylemmistä tasoista sitten. Tää on periaatteessa kolme täyttää. Joo, se on hyvä. Mä teekö tälle. Paitsi sit mun loppuu kyllä tosta toi truuputti. Mä saan periaatteessa tosta lisää. Tohonkin mä saan lisää, jos mä otan. No en mä tiiä. Ehkä mä teen tän. Joo, ei se tarvittekaan olla. Mä vaan sekoilen täällä jotain. Mietiskelen. Todellakin mietiskelen. Pystyks tää tekee näin? Pystyy. Dam. Tää tekee. Oho, ei. Ei. Noin. Ja pam. Elikä. Kauheesti mä tässä stressiä pistin. Ja no niin. Mahtavaa. Eli tästä menee kupari. Se tehdään. Yhdistetäänpä toi heti. Yhdistyisikö tosta? No niin, sama. Se tekee... kuparikaapelia. Tää tekee vihreitä sirkuitteja. Ja... No niin, joo. Ja... Mahtavaa. 4 kappaletta. Noin. 4 kappaletta ja... Nää on aika tärkeitä nää vihreät elektrosirkuitit. Tai siis... Tärkeitä. Onhan ne... Tai siis... Ei ne... On ne tärkeitä ja sit niitä tullaan käyttämään tosi paljon. Se on se juttu ennen, mikä käytetään tosi paljon tässä pelissä. Tää on semmonen setup, että... Tähän hihnan toiselle puolelle saa samanlaisia. Tätä voisit jatkaa tosta ylöspäin. Elikkä mäpä nyt teen semmosen mittauksen, että toi. Sitten tulee, tähän tulee niinku se kuparilinja. Sitten tästä tulee tää menemään tohon. Tää tulee tähän. Ei tohon, kun mä tulen niinku tohon ja tähän. Ja
tää voi aloittaa tuosta vetämään tai sitten tosta. Ihan kun vaan, mut siis. Tää on niinku se mittari. Mitä mä käytän siihen, että mä mitotan, että mihin mä aloitan seuraavan tekemään. Mä jätän joku noin. Noin ehkä. 5, 6. Aina yritän jättää niinku 5 tohon. Vai riittäisikö 5? 5 tailia. Tähän 1, 2, 3, 4, 5. Ja sitten tosta ehkä. Mutta tähän jäisi niinku 5 tyhjää. Kaikkea muutella. Tähän mä jätin 1, 2, 3, 4. No, antaisin olla 4 nyt. Tähän tulee 5. Sitten yritän ottaa sen vitosen käyttöön silleen. Hyvä tähän metsään tulla silleen niinku. Pystyisiköhän tällä haulikolla tuhoamaan vielä noita. Mitäs noi? Mäpä heitän nopeasti noi. Noi tulee niin nopeasti noi. Ja nykyään noi tutkimukset. Ennen oli silleen, että jos sä keskeytit tutkimuksen, sä menetit sen kaiken sun etenemän, minkä sä olit edennyt. Mut tässä, oliko se tuli tähän niinku 0.14. Että se säilyttää sen tutkimuksen. Ja sanotaan, että tää alkaa olemaan kohta tää jakso tässä, mut ei ihan vielä. Tehdään tästä nyt tunnin jakso. Tää on nyt heti perään kuvattu, ja mä varmaan teen vielä kolmannenkin tähän heti perään, ja kohta pitää alkaa uploadaa ja tekemään kaikkea muuta paskaa. No ei nyt mitään paskaa. Välillä on kauhea työ siinä, kun uploadaa nyt videoita, pitää kirjoittaa kaikkea hashtageja ja... tekstejä ja... kaikkea ilkeetä. Näet yhtään, ei. Näetkin vois kyllä tehdä näet tykkitä. Muutaman kappaleen. Mä tarvitsen molempia näitä. Ja nyt kun nääkään ei mene mihinkään vielä, niin mä voin ottaa näitä vähän sen. Niin sitten mun pocket craftaus on huomattavasti nopeampaa. Mitäköhän mä olin tekemässä? En mä tiedä. Liukuhihnoja ja käsiä. Tai noita asentajia. Asettaja. Pitkäkätinen asettaja. Ei pitkä. On se pitkäkätinen asettaja. Nopea asettaja ja suodatin asentaja. No niin. Tää on vähän tyhmä, että nää ei nyt mene oikein mihinkään tästä liukuhihnolta. Tähän oota 1, 2. Tähänkö se tulee? Eli tuohon pitää jäädä 3 niinku väliä. Joo, ja... jostain se... tämä. Noin. Oho. Noniin, sinne tulee vähän. Nyt siinä on tuo pieni, niin mä saan näitä kerättä. Elikä. Aloitetaan siitä, että mä tarvitsen näitä. Mä tarvitsen yhden rautalevyn ja gearin. Gearin. Ja kun tosta tulee... tähän tulee rautaa. Haluanko mä sen silleen, että se... no se voi olla, että tässä on vaan 5 väliä, mutta... mä haluan semmosen yhden tietynlaisen balanssersydeimin tähän. Mikä pakottaa ton niinku täyteen, mutta mä en pysty sitä vielä tekemään, enkä mä osaakaan sitä oikeastaan tehdä. Veikkaan, että jos mä teen näin, yksi tommonen riittää tekemään tätä gearia. Ja
jolloin tää tulee tähän. Tää tekee tää ei voi tehdä noita käsiä. Elikkä me tarvitaan silloin tämmönen parempi versio. No, pystyisikö sinä tekemään näitä? Pystytän sinä. Ja siihen tarvitsee, että mitä nyt on oikein tilaa? Jos mä haluan jättää 5 tilaa suunnilleen, niin pitääkin miettiä, että tohon tulee noin, tohon tulee toinen. Ehkä tommonen. Jolloin. Ehkä toi on toi 5 riittävä, en mä tiedä. Pitää miettiä. Pitää katsoa. Jos tähän tulisi sitten myös noita sirkuitteja. Noniin, ihan sama. Teen tällä syljemmin. Noin, noin. Tää tekee näitä. Tää tekee... Ei, tää pitää olla toi sininen. Tää pitää tehdä näin. Tää. Noin. Joo. Tää tarvitsee silloin yhden tommosen. Rattaita tulee tosta suoraan. Mä voin jatkaa sitä yhtä tutkimusta. Rattaat tulee tosta suoraan, tosta tulee toi. Ja tarvitseeks noitten... Ja liukuhihna. Ja liukuhihna tarvitsee myös kierejä ja rautalevyn. Elikkä ja... Näin on se Willy Wonka, mä otan noin 5. Elikkä rauta... tekee niitä. Se oli siinä. Sitten... Mulla ei oo enää kuin yksi tutkimus, mikä tarvitsee puhtaasti pelkkiä punaisia, ja se on siinä. Mitä tehdään tähän? Kun näin. Tuohon tulee sitten tän Ottensputtenstagens. Tuohon tulee liukuhihna faktorio. Se on ottaa myös tänne, mutta se ottaa tosta sen yhden rautalevin. Ja sinne tulee oma tämmönen. Tämmönen, joka tekee germinäliä. Miks mä laitan outputin tälle puolelle, kun mä voin yhtä hyvin laittaa sen tolle toiselle puolelle. Ja nää tulee pelkästään... Mä teen vielä erikseen sitten semmosen... Pitää kattoo nyt semmonen... Tohon letku, jos tää tulee... Eiku, tää tulee... Mä haluan, että ne menee eri puolille tohon, koska mitäs tää tarvitsee sitten muuta? Yksi ja yksi. Noniin, tää pitäis riittää periaatteessa. Noniin. Nyt vaan hook them up. Joo, toi pitää ottaa tolle puolelle. Tää tälle puolelle. Ja tolle. Ja tohon. No, mä tuon tässä rautalinjan päällä tätä sähköä. Niin nyt se olisi ehkä vähän vähiten tiellä. Mutta kuitenkin kaikki saisi sähkön. Nyt on 59 minuuttia kellossa. Ja tarvitsette vielä sen... Sen. Näin. Tää on hauskaa, kun mä ennakoin valmiiksi, jolloin tää on vähän hassu, kun mä jää tämmösi paljon tyhjää tilaa ja tulee nyt vaan näitä. Elikkä nytten pitäisi noin. Pitääkö tähän laittaa? No voidaan laittaa varmaan niitä huonompiakin. Ei ne kuitenkin. Eiku, onko mun nyt toi
Katsotaan. Mitä sanoo? On se ihan nopeampi. Ehkä tää on nopeampi tapa ja sit et tuu puuta niin paljon inventoriin. Laitan tota nyt vähän tosta tekeytyä. Tai jossain vaiheessa aika nopeakin tapa, niin sit on... Mut se on siinä vähän aikaa. On tää nopeampi tapa varmaan, kun hakata joka ei muu. Ampuma nopeus 2 tutkittavana. No se on valmis. Ja vähän sitä nopeutta. Näin puita mä kuulun sen takia ihan... No, ei mulla nyt semmoista mahdollisuutta kai mä ampuisin nää kaikki alas, mut siis... Nää imee sitä... Pollutionia. Mites muuten toi pollution menee? Tuolla on noita alieneita. Joo. Tää on tarpeeksi vaikee silleen tälleen. Ja jos on vaikka laitana, niin... Tarpeeksi vaikee tää. Mulle tää peli tämmösillä normiasetuksilla. Vähän epäilletty, joo. Tietenkin nyt ei oo silleen mikään kiire tässä. Kun tää aloitus... Aloitus tota... Alue oli aika iso. Ei oo silleen kiireellistä. Alkaa tekemään suojausta, mutta jos laittais aloitusalueen pienemmäksi, että ne olis kauan lähempänä muun kaikki, niin silloin me vaikuttaa sitä, että ne pitäis alkaa heti tuottamaan tota... No, mitäs tää green? No, joo. Jolloin tämä. Oho. Tähän nyt ei menny ihan niin kuin mä ajattelin, että tää menee. Noni, nyt mun mielestä muuta toi. Tarkteppun vihreä. Kaikki tarvitsee vihreitä, mut mikä se on? No, ehkä mä... tää olisi niin kiva. Täällä on näitä tämmösiä on parempia. Mä tykkään enemmän vihaa noita puisia. Puisia. Tää antaa mulle punaiset. Mä en kyllä tota punaista vielä tarvitse. Se on vaan nopeampaa ja kapasiteetti on siis isompi, mitä se voi kantaa. Moottoria en ihan vielä öljyjalostanut. Tutkimusnopeutta, edistynyt Steel Furnace, nää on kyllä hyviä. Mä tein aloitan tosta. Voin yrittää mahdollisimman nopeasti tota... Alkaa noin. Ja näin. Vähänkö on kaunis? Vähänkö on kaunis? Sanoisinkin. Mut vielä mun pitää tyytyä näihin läskipäihin. Sitten mä tarvitsen seuraava juttu. Mä en tiedä kuinka kauan tämmönen nää yksi riittää tekemään. Mikä tän nopeus verrattuna niinku? Näitä tekee 5 sekuntia. Tää on 0.5. Mikä se niinku? Tarvitsee rautaa. Nyt mä käytän muutaman ja tässäkin niinku näihin. Itseasiassa mä tykkään kans käyttää. Mä en tykkää näistä keltaisista, mä tykkään käyttää pelkkä tätä. Vaikka tää on kalliimpia vielä enemmän sähköä, mutta mä tykkään käyttää näitä sinisiä ihan sikana. Mä käytän aina näitä sinisiä kun on mahdollista. Ehkä mä alan vaan tuplaamaan näihin tätä resursseja, niin mä sit rakennan heti semmosen setupin, että tuota pelkkiä näitä sinisiä hulluna, eikä näitä keltaisia ollenkaan.
Jotkut sanoo, että se on tuhlausta, mutta ehkä mä oon vähän tuhlaaja tässä pelissä. Muuten ei oo varaa tuhlata. Gear wheelit on liian hitaita. No, katsotaan kohta. Joihinkin kyllä on niinku oikeesti riittää toi keltainenkin, mut... Pitää nyt katsoa, miten mä haluan laittaa sen. Käytänkö mä pelkkää... Esimerkiksi joku näitten ulkuuttaamiseen riittäis keltainen, niin ehkä mä voin olla niin tämmönen... Kiva. Jotain tommoista. Noniin. Onks mun nyt se haulikko? Haulikko valmiina. Katsotaanpa miten käy. Onneksi mulla on paljon tätä pelttiä. Niinku varastossa. Täältä päin. Mä saan sen nyt. Okei, se on se. Oho. Ja näin voin ampua omia, mutta onneksi minulla on tämmönen korjausjuttu. Voin korjata, siitä oli johonkin äänet kadonnut, en tiedä minne. Näin jostain tästä sitten tän Belttisen kanssa. Pieni ongelma siinä oli se, että meni väärään suuntaan. Noin. Siis kun mä saan sen sinisen liukuhihnan käyttöön, niin mä alan käyttää pelkkää sitä. Voisin mä nytkin käyttää pelkkää punaista, mutta en mä tiedä. Onks mulla nyt... Ei mulla ei oo näitä, näitä pitääpä tehdä näitä, mutta mulla ei riitä. Mitäs mä tarvitsin? Vähän kaikkea. Vähän kaikkea. Ja sit vähän vifruloita tosta. No vifruloita mulla onkin hyvin. Mut tota rautaa mulla ei oikeastaan olekaan. Noni. Eikä nyt mä voin tehdä näitä muutama. No, tässä on niinku perus tämmönen basic. Just joo. Mä en pidä nyt tekemästä päästä. Laitaan pelkkää sieltä. Ja sama vähän näistä. Mieluummin mä käytän pelkkää tätä sinistä kuin... Tätä. Ja sit jossain vaiheessa kun saa sen kultasen, niin sit mä upgradeitan kaikki tohon kultaseen. Vie vähän enemmän sähköä, mutta on nopeempi. Jossain tapauksessa... Niin, se on vähän semmoista. Kyllä näyttää ainakin, että noin nyt pitää hyvin tätä perässä, niin voidaan tosta heittää. Tuntaa näitä tutkimuksia. Ding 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 ding. Saisin vaan laiskaisin jaksaa tekisin tätä silleen, että kuvaisin oikeasti just tunnin paikkaa nopeutta ihmisiä lain. Uusin kertaisella ja kommentoisin siihen päälle tavallaan, niin... Niin, saatais niinkun... Sais... Paljon tota... Enemmän aikaa. Mitäköhän on koirin nimi? En mä tiedä.
kerta, tai sitten liikkuu varkaita. Jompikumpi. Joko ne on sekasin, tai sitten liikkuu varkaita. Vähän epäilen, että ne on vaan sekasin. Onpa. Oho, ei tuota nyt kahta. Se on vähän liiottelu. Kaksi. Outputtiin tuotteelle, jonka valmistukseen menee ikuisuus muutenkin. Noni, tässä on vihreä. Vihreät scientit ja punaiset science automatisoitu niinku science tuotanto, tieteen tuotanto ja se näyttää kivalta, kun ne menee tämmöisessä jonossa. Nämä pyörii tuolle ympärä. Nää tulee tuolta sitten, kun ne kerkeää. Mut joo, no niin, nähdään ensi jaksossa. Moro moro!